No niin, moro vaan kaikki, se on Grillimaster Ryytä täällä, että tänään mä kuvaan Clash of Clansia. No sitten, saattaa toki johtua siitä, että en ole nyt vähänkään mitään tehnyt ja on omassa huoneessa ja ei ole valot päällä ja on muutenkin pimeä täällä, niin vähän pikkuhiljaa alkaa väsyttää. Niin, mitähän mä oon tehty? Ollaan paskoilla Arserilla vetty TH, ei kummempaa. Jottain. Meillä on truupit valmiina. Siis näin tosiaankaan mun käyttää truupeja, mä vaan jotain pelleliä säätänyt, kun mä oon noita ukkoja rainannut, mutta lähdetään testaamaan. Sillä ei ollut apujoukkoja, se onhan jees. Voisitteko te tuhota se? Aika nice. Sinne vaan kaikki kuulee ja sitten tommonen vaikka siihen ja oikeesti tää on tosi kummallista. Mä en olisi uskonut, että mä ikinä tuun tekemään tätä, mutta se tapahtui jo. Mä en oikeesti tiedä, tuleeko tää edes toimimaan. Saattoi olla, että toimii ja saattoi olla, että ei toimi. Musta tuntuu, että tää veikkaa sitä jälkimmäistä, niin että ehkä ei toimi. No, en mä nyt tiedä. Lupaavalta tää tähän mennessä ainakin vaikuttanut. Joo, ihan hyvä tää vaikuttaa. Ei tosiaankaan huonosti mene. Joo. No yli puolet defensestä on kyllä lähtenyt jo. Ihan nice mun mielestä. Tulee mieleen se kastike, en muista mikä se oli. Niin, Bear Nice tai joku semmonen. En mä muista miten se lausuttaa. Aika nice. Hehehehe. Ymmärsittekö? Ette varmasti. Tuhansa muurimia ei jaksa koko päivän odottaa, sitten vähän visartteja, archereita ja sitten destroytat mutterfucking wall. No siitä ine. Oho, sillähän oli trappikokoelma siellä. Straight to the in. Musta vähän tuntuu, että tää oli aika straight to the in. Noin. Suoraan in. Tuossa mortar. Yeah. Ihan hyvin tää vaikuttaa menevä. No en nyt tiedä, tää kyllä sittenkään. En mä sais TH:ta tältä alas. No jaa, noin mä oon kyllä TH:ta tullut hakemaan. Tai no itse asiassa kyllä mä saan tää TH alas. Ja saisinko vähän eliksireä, en saanut. Vitsit. Sillä jäi tonne eliksiiri kyllä aika paljon, mutta mitä mä näen tällä paususpille en näe. No joo. Mä voin varoittaa sitä, että tää mobitseni eikä laadukas tämmönen videonkuvausohjelma on, mutta jonkunnäköistä pätkää tällä saa aikaiseksi. Mä voisin tehdä gemaata tosta 16, niinku 14 vaikka tosta. Noin. Ja sitten siitä 16. Noin. Sitten Witcherdejä. Niin mä unohdin ihan sanoa, että mitä mun piti sanoa, mutta mun piti sanoa, että tai mikä hirveän kovalaatuinen tai hyvälaatuinen oo. Että se on semmonen pikku probleema pulma juttu, että välillä se muokkaa sun äänestä semmosen paska ja hiljaisen ja semmosen ja välillä se taas tekee siitä kovemman ja paremman. Tai niinku vääntelee sitä äänenvoimakkuutta. Itse asiassa mä ajattelin, että eikö 24 olisi ihan soppeli. Tosta noin. Saisiko vielä 5? Sain tasan noin. Hyvä. 24 hogia ja 20 wizardia.
Mä en saa tosiaankaan mitään kehittää, mulla ei niitä oo mitään millä kehittää. Mä oon kehittänyt näitä muureja lähiaikoina jonkun verran. Oliko mulla tällaisellakin? No tähän näin. Mä näytän nyt, että minkä tasoisia muurit ja sun muuta mulla on. Elikkä mun Elixir Rocket on kaikki noita 10, Gold Rocket 2, 11, 20, Gold Mineit on niin kuin, no laitetaan vaikka näin pitkittäin. Eli 2 on menossa 12, 1 on 12, 2 on 11 ja 1 on menossa 11. Sitten Elixir Collectorit on vielä aika huonot. Mä en hirveänä näitä kehittele, koska mä enemmän näitä kehitin, kun mä tykkään kultasta enemmän. Käytän kultaa enemmän, mutta niin, tämmösiä perus pikkulevuisia. Sitten morttarit. Pistetään vähän tänne päin, niin saa se levää paremmin. Eli kaikki on 6. Sitten nämä on kaikki. Mä tosiaan vitu kehittää näitä. Kehitän ainakin 6 asti. Wizard Towerit on kaikki 4. Mä tuun näitäkin kehitän kaikki 6 asti. Sitten Archer Towerit on 9 tasolla kaikki. Sitten kannonit on kaikki 10. X-bovit 1 tasolla. Mä tuun kehittää X-bovit kyllä 2 tasolle. En ehkä lähiaikana. Tai no, ei sitä tiedä. Ei ne kyllä hirveän kalliit ollut. No, maksan ne jonkun verran teho 10 verran. Mutta älkää huoliko, mä tuun kehittämään tehota pitkä aika. Hidden Desert pitäisi kehittää ainakin 4. No varmaan 5 sen jälkeen. TH 9. Ja bouldereita mulla ei tosiaan kuin 3, niin siitä saattaa huomata, että miksi mulla kestää näin kauan edistyä tässä pelissä. Mutta ei sen enempää. Mulla on 5 ja Archer Queen 1. Laboratorio on vielä 6. Mä en tuu kehittämään sitä ennen kuin mä oon saanut kaikki kehitettyä maksimin, koska siinä ei olisi mitään järkeä. Se olisi vähän rushia-hommelia. Tämä Spell Factory 4, mä pystyn tekemään kaikkia spellejä. Dark Spell Factory 2, pystyn tekemään Earthquakea ja Poisoneita. Tämä on 5, pystyy tekemään Witcheä ja Hawkridereita, Minioneita, Valkyrieitä ja noita. Sitten 1. Sitten DE Storage 3, mä kehitän sen kyllä 4, koska mä tuun tarvimaan sitä lähiaikona. Niin siksi mä sen kehitän. Air Sweeperit, molemmat 2. Tuolla näyttää aika höpöltä. Miten ne puhaltaa tästä puolta, ne toistensa sisään, niin kuin lähtee toinen lentoon siitä. Joo. Sitten DE-drillit. Mä en oo kehittänyt näitä pitkään aikaa. Näin olisi aika halvaa kehittää, mutta mä oon kehittänyt muuta. Mä sanon noin, mä oon kehittänyt. Mä oon ollut kehittäviä. Barraksit. Kaikki 8, 10. Sitten nämä tuohon paikka, mä haluan näitä tänne vaikka. Sitten arvikämpit. Enkö mä saa niitä tohonkaan? No laitetaan ne tonne vaikka. Arvikämpit on 6. Näin. Klankastle 4, mä voisin kehittää sen 5, mutta vielä ei ole tarvetta siihen. Se on semi-halapa. No ei se kyllä hirveän halapa oo, mutta ei se kyllä hirveän kalliskaan mulle oo. Giantpopit on kaikki 3. Arvomit kaikki 3. Seeking Armorit kaikki on 1. 2 olisi ehkä ihan verratti, mutta aika kalliit. Sitten Skeleton Trapit on maksimit, eli 3. Sitten Springit on vaan Springit, koska en hyöleitä.
Sitten pommit on neloset. Mä tuun kehittämään kyllä, koska ne on tosi halpa kehittää ja vörtti. Mut, niin. Mihin mä laittaisin muurit? Laitan vaikka tänne muurit. Ne silleen kauniisti. Mä näytän, että kuinka paljon mulla on vielä matkaa. Ei, että kaikki on seiskalla. Oho, tää lähti ihan muulle. Noin. Sitten tuossa on mun kutosen muurit. Tuon verran oli kutosen muureja, tuon verran seiskoja. Seiskoa mulla oli 146 jotta sinne päin ja näitä mä tarvii. No joku 146 veikkasi ja kutosen muureja varmaan 106 olisi. Veikkaisin. Ei ollutko... No 146 oli kyllä noita, mutta kahdella meni väärin nuo kutosen muuret. Ei ihan kyllä muisti ollut. Ei muistanut, mutta... En mä oottanutkaan muistavani. Tosiaan vinkkinä, että jos teillä on aika midlessä tämä Clancastle ja te joudutte levittämään niin kuin minä levitän näitä storageja pitkin base, jos te haluatte, että joku varastaa teidän lootteja, niin jättäkää ne tänne. Että ne on siinä samassa kohteessa ja siitä ei saa niin paljon varastettua kerralla ja sitten niillä on hankala päästä tänne midleen, niin ne on paremmin suojassa. Ja tosiaan mä oon ruvennut taas farmaamaan, eli kuten näkyy, niin 1524 drophyä. Olen in Clan Warsissa, mutta Clan Warsia ei ole vielä. Tosiaan, jos haluatte tulla minun kanssa samaan klaaniin ja mun kavereiden kanssa ja serkkujen ja muiden tuttujen ja tämmöisten, niin tulkaa ihmeessä mun tekemään klaaniin. Tää on ihan uusi, tää on ollut joku pari päivää, ehkä 3-4 päivää, tai sinne päin, tai joku viikon tai jotain semmoista. Ei enempää ainakaan kuin viikon, mutta jotain sinne päin. Kuitenkin, niin tulkaa, jos haluatte. Mutta eiköhän tää video ollut tässä, eli muistattehan tykätä sitten ja jos tykkäsitte, niin tykätä. Ja kommentoikahan ihmeessä, jos teillä on jotain kommentoitavaa tai jotakin niinku asiaa tai jotain asiaa, siis tarkoitan niinku tai jotain mitä mä voisin kuvata, esim. Jotain uutta sarjaa tai jotakin. Jotain itse en oo miettinyt niitä, mitä kuvaisin. Mutta niin, eli tää video oli tässä. Mä olin Grillimasteri ja